jatketaan myöhemmin. Näin siirrymme presidentin linnan peilisaliin, jossa diplomaatit odottavat väistyneen tasavallan presidentin Sauli Niinistön tapaamista. Tuossa protokollapäällikkö Mika Koskinen oven edustalla seisoo ja tekee järjestelyjä tuolla. Siellä näkyy myös... Are you listening? Damn. Tuossa vasemmalla Hiski Haukkala, Sauli Niinistön kabinetin kabinettipäällikkö ja presidentin kanslian entinen kansliapäällikkö, eli presidentin kabinetti on myös tuolla tilaisuudessa mukana. Tässä diplomaatteja, eli Suomessa on noin usein tällaisessa juhlatilaisuuksessa satakunta diplomaattia paikalla linnan juhlissa ja presidentin virkaan astuaisissa. Ne ovat ne tyypillisimmät tapahtumat, missä näitä yleisö näkee juuri tällaisten TV-lähetysten kautta. Kimmo Elo on kumppaninani täällä selostamossa. Tämä on nyt se, kun presidentti hyvästelee diplomaattikunnan ja sitten uusi presidentti ikään kuin uudistaa kansainväliset yhteydet ja toteaa, että jatketaan samalta pohjalta. Kyllä, tässäkin on tämä symbolinen arvo erityisesti siinä, että halutaan jatkuvuus osoittaa, että nämä diplomaattiset suhteet eivät ole henkilökohtaisia, vaan ne ovat instituutioon sidottuja ja tuodaan viesti, että jatkamme näiden hyvien suhteiden ylläpitoa myöskin jatkossa samalla tavalla kuin väistyneen presidentin toimesta. Kyllä. Ja tässä diplomaattitilaisuudessa on läsnä myös Suomen ulkoministeri Elina Valtonen tuossa oikealla. Ja siinä näkyy myös diplomaattikunnan vanhin. Hän on Kroatian suurlähettiläs Josip Buljević. Ja tuolla sitten vasemmalla puolella Hiski Haukkala kumartuneena. Tuossa hänen takanaan on Päivi Pietarinen, presidentti Niinistön oikeudellinen neuvonantaja. Ja Juhani Raappana, ulko- ja turvallisuuspoliittinen neuvonantaja, on keskustelussa Haukkalan kanssa. Ja siinä oli sitten hänen takana Riikka Hietajärvi, viestintäpäällikkö. Eli, ja Tuomas Telkkä, kotimaan asioiden neuvonantaja, näkyy tuolla taaempana myöskin, eli presidentti Niinistön kabinetti. Tässä ulkoministeri Valtonen ja sitten Josip Buljević, Kroatian suurlähettiläs, ja sitten muita suurlähettiläitä. Heitä on tullut näistä Suomen lähetystöistä, mutta sitten myöskin Lontoosta, Tukholmasta, missä heillä on asemapaikka. Ruotsin suurlähettiläs muuten näkyy tuossa keskellä, näkyy. Eli Suomen lähimaiden suurlähettiläitä. Ruotsin suurlähettiläs on Nikola Klaase, mutta nyt presidentti Sauli Niinistö. Niinistö pitää siis diplomaateille jäähyväispuheen. Your Excellencies, distinguished representatives of the diplomatic corps. I want to thank you, Ambassador Buljević, for your kind words as the Dean of the Diplomatic Corps. I would also like to thank you for all the bilateral encounters, visits and discussions that we have had over the years. It has always been a pleasure to work with you and your missions. Your capitals have truly sent their best to Helsinki. A lot has changed during my two terms as the President of the Republic of Finland, and we have no reason to expect the pace of events to slow down. Many things are in motion. We are living a time of geopolitical upheavals. Emerging technologies are advancing at a breathtaking speed. The realities of climate change and biodiversity loss call, or at least should call, in question the very ways we live our lives.
In the face of these changes, Finland has adapted its policies. The biggest change for us was catalyzed by Russia's actions. First, its attempt to limit NATO's enlargement. Then, cruel attack to Ukraine. Taken together, these resulted in our rapid NATO accession. Yet not everything has changed. The main direction of Finnish foreign and security policy has remained clear and predictable. We are a stable Nordic country, an active member of the European Union, and a staunch supporter of the multilateral system. We continue to invest in our own defense and security. And we continue to be a reliable interlocutor to all our international partners. Dear friends, in these times of change and uncertainty, your work is more important than ever. Mutually respectful bilateral relations based on a trust can help us work together at a multilateral level. When wars and conflicts are raging and the world is rapidly changing, we need more diplomacy, not less. I want to thank you all for your support and cooperation and wish you wisdom and success in your very important duties. Ja Niinistölle vastaa diplomaattikunnan vanhin Kroatian suurlähettiläs Josip Puljević. Heads of missions, dear colleagues, ladies and gentlemen. On behalf of my esteemed colleagues, the heads of missions of the diplomatic corps in Helsinki, it is both honor and privilege to address you today. We gather here to bid farewell to a remarkable leader, President Sauli Niinisto, whose tenure has left an indelible mark on the Republic of Finland. President Niinisto, your unwavering commitment to diplomacy, peace and international cooperation has been nothing short of exemplary. As the outgoing president, you have navigated complex global challenges with grace, wisdom and steadfast dedication to the well-being of your nation and its people. During your presidency, Finland has stood as a beacon of stability, a bridge builder between nations and a champion of multilateralism. Your tireless effort in promoting dialogue, fostering economic ties, and advancing sustainable development have strengthened Finland's position on the world stage. We recall the pivotal moments when you represented Finland in international forums advocating for human rights, climate actions, and conflict resolution. Your leadership during the Arctic Council and your commitment to environmental conservation have inspired us all. As Dean of Diplomatic Corps, I extend our warmest gratitude for your openness, accessibility, and genuine interest in engaging with diplomats from diverse backgrounds. Your willingness to listen, learn, collaborate has fostered an atmosphere of mutual respect and understanding. President Niinisto, as you step down from this esteemed office, we recognize the legacy you left behind. A legacy of diplomacy, integrity, and unwavering commitment to the ideals that bind us as a global community. May your future endeavors be equally impactful, and may your wisdom continue to guide Finland toward prosperity and harmony. We wish you and your family every happiness and success in the chapters that lie ahead. Thank you, Mr. President, for your service, your friendship, and your unwavering dedication to diplomacy. May your legacy endure, and may the bonds for friendship between our nations remain unbreakable. Kiitos ja onnea, President Niinisto. Voi kiitos. Näin diplomaattikunta on tervehdytty ja on erittäin todennäköistä, että pohjoismaisen käytännön mukaan Ukrainan sodan ja ihmisoikeusloukkausten vuoksi Venäjän, Valko-Venäjän ja Iranin lähettiläitä ei ole kutsuttu tähän juhlatilaisuuteen. Presidentin kanslia ei
yleensä kerro, että keitä on kutsuttu, mutta erittäin todennäköistä on, että tämä käytäntö edelleen jatkuu. Ja tässä esimerkiksi Saksan suurlähettiläs Konrad Arts von Strausenburg on seuraavana kättelyvuorossa ja häntä ennen Sergio Pacano, Italian suurlähettiläs. Tässä Saksan von Strausenburg. Intian suurlähettiläs Ravees Kumar ja Irlannin suurlähettiläs Ruth Paakin ja Israelin Hagit Ben Jaakov. Siinä oli myös Egyptin Haitham Salah Kamel Ibrahim ja Sven Sakko Virosta, eli naapurimaan suurlähettiläs ja hänen vieressään Ruotsin suurlähettiläs Nikola Klaase. Ranskan suurlähettiläs Anje Kukieman ja siinä Indonesian suurlähettiläs Ratu Silvi Giatri. Ja Ukrainan suurlähettiläs Olga Diprova. Hänet olemme usein nähneet Suomessa julkisuudessa tämän Ukrainan sodan vuoksi. Näin diplomaattikunnan kättely jatkuu. Maailma on muuttunut Sauli Niinistön 12 vuoden toimikausien aikana, siis kahden presidenttikauden aikana. Nimittäin 12 vuotta sitten tässä vastaavassa tilanteessa, kun Niinistö ensimmäistä kertaa astui presidentin tehtävään, diplomaattikunnan vanhimman puheenvuoron piti Venäjän suurlähettiläs. Ainakin maailma muuttuu. Näin se on muuttunut ja se näkyy kaikilla tasoilla meidän arjessa ja yhteiskunnassa tällä hetkellä. Näin maailmanpoliittinen tilanne näkyy myös tässä tilaisuudessa, niin kuin kuultiin. Vielä jos palataan Niinistön kansainvälisiin verkostoihin, suhteiden hoitoon, niin millaisella tyylillä hän on tätä hoitanut? Niinistö on, voisi sanoa, jatkanut sitä tyyliä, jolla Suomessa presidentit ovat hoitaneet diplomaattisia suhteita. Tässä aikaisemmin mainittiin se, että hänen poliittinen tyylinsä on edustanut Suomessa, suomalaisessa poliittisessa kulttuurissa kuitenkin sellaista, mikä on pikemminkin jatkuvuutta kuin murrosta. Mutta se, mikä pitää huomata Niinistön kaudesta ja hänen verkostoistaan, on ollut se, että tämä maailmanpoliittinen tilanne ja siihen liittyvä murros on jossain määrin